No niin, rakkaat muksut, tervetuloa uusimman GTA V-roolipelin videon pariin. Ja tänään ois Pukinmaa 2.0 poliisi haastattelu. Sit Chair 4. Tosta noin vielä E ja Think. Kakko näyttää hyvältä, kun istuu ja miettii. Tai mua vitsi joku vissiin koulutus tai perehdytys, koska mun mielestä mä niinku työhakemuksen tai työhaastattelun mä pääsin lävitte. Nyt mä kävin tuolla lääkärin tarkastuksessa ja sekin meni mun mielestä ihan hyvin, kun sai sieltä kuitenkin terveet paperit ja nyt se olisi sitten asemalla. Hei, nyt paita on taas valkoinen. Okei, se vaan niinku vähän niinku lagas. Tiestäkö muuten, että kaikki ne puhuu, että tuo noin siitä, että nää tekee niinku nää pelit niinku ihmistä aggressiivisia. Peli ei tee ihmisestä aggressiivista, vaan lagi tekee. Pas muuten tyhjää tilaa tossa kovalevyllä, ettei käy taas silleen, että jää vittu taas 118 gigaa. Nyt joku tuli. Terve. Mennäänkö peremmälle? Mennään vaan. Oliko täällä savolainen joku, joka otteli haastattelua? Ei, kun jätkellä ilmeisesti oli. No, mitä se oli jätkellä vaan? Joo. Joo, no niin. Se vaan se kuoli. No niin, sitten mennään peremmälle. Jänne nähdä kuinka tulee käymään, mutta totta kai me nyt tää hoidetaan. Pakko katsoa, että toimii noin kaikki äänipykälät tuolla, koska välillä jää äänet pois päältä. Huttunen, 200. Huttunen. Nato. Se ei oo periaatteessa voidaan niinku ottaa sit tota siitä PMD-testä, niin no lupajutut vittu vaan koiskee. Joo, kyllä mä käytiin vähän niinku se läpi, mutta tahan, mä käyn tuon Huttusen tuon. Joo. En mä tiedä. Näytäks se vielä sun Huttunen henkkarit? Kyllä. Ootas nyt, ne oli varmaan tuolla ja tossa. Kiitos. Mulla oli muuten vittu ajokorttia varmaan. Avaimet. Avaimet mukiesiin. Lääkärin tarkastus, kun sulla meni ihan ok. Juu. Mä katon sulle saman myötä. Lähetäänkö mä sulle tai... No jos sulla kopio siitä, niin päästään nopeammin, niin tota... Taatas mä käydään sen tuolta ihan virallisia kereitteen pitkin. Näkyykö se siellä? Ei, heitä sä. Mä ootan mä selan. No ei ne oo näköjään kirjannut tänne. Se on 008 liitä. 0008. Mikä tossa on mua myyty kolme puhelinta, missä ei ole missään jo akkutoiminnassa. No älä jauho paskaa. Joo, on. Ihan mielenkiintoista. Laita tilinumero. Siis iPad. Onnistuuko Savolan? Siis mä etin nyt tällä hetkellä hänen... Iban. Oota, mä etin mun Iban tunnuksen. Terveystarkastustodistusta, mutta näköjään terveydenhuolto ei kirjannut sitä ollenkaan tuonne, mutta katsotaan, kun hän laittaa mulle sähköpostia sen suoraan. Tää en tiedä, onko heidän järjestelmästä vaihtunut johonkin, mutta viimeisen kirjaus on meinaa viime vuoden puolelta. Juu. Joulukuun lopusta. Okei. Okay. Sä muuta kuttunut eilen ylennyksen. Kuitenkin Niemisen kuittaama. Oho, kiitti. No sen mä ainakin osaan sanoa, että seuraava odottelu on tuossa, kun henkilö on meidän kirjoilla, niin siihen PMDT:n tunnuksiin joutuu odottelemaan aika mukavan kauan. Ainakin eilen joutuu odottelemaan. Itseasiassa mä sain sen tunnukset. Mä sain tänään ihan kuule minuutsi, alle minuutsi. Sulla tarjotaan minuutti. Meillä oli vähän tukossa noin meidän järjestelmä. Kesti nimittäin 10 minuuttia saada laitettu nuo oikeudet sinne PMDT:seen. Ja sit kun kaikki tuli kerralla kyselemään sitten, niin
Joo. Mä enpä kuule soitan tuonne tarkastajalle. Joo, selvä. Tämä tieto riittää meille. Kiitos sulle. Hyvä, kiitos. Moi. Joo, niin mä toistaiseksi poistoin sähkön järjestelmät. Käyttävät vaan sähköpostia tuohon. No tässä tulee aina mielenkiintoista haastatteluiden yhteydessä. No joo, siis tää työlovaran kakevässä asiasta läpi, miten me jatkos toimitaan. Irkamerkin siitä. Yes, thanks. Hyvä. Mitä sä katot, kutoksi aselupia vai mitä se? Mä vaan tsekkailen tätä meidän järjestelmää. Opettelen sitä itekin tällä hetkellä. No, anna palaa. Totta. No ennen käyttänyt vaan tuota MDT:tä, mutta onkin näkö poliisi MDT, niin... Joo, se on. Vähän päivitetty malli. Se tuli kuule pari päivää sitten käyttöön. Tuli tuolta valtiolta meille uusi järjestelmä ja nyt sitten kaikki vähän totutellaan tähän. Kehitetään tässä lennossa, että... Eli kusessa ollaan. No, pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Koko saakelin sakki. Tästä nyt tulee alkuun sulle. Joudumme antamaan oikeudet myös kaikkien asioiden poistoon melkeinpä, mutta... Tai muokkaamisen jenneen, mutta... Ihan maalaisjärjellä, niin ei mennä muokkaamaan. No, se on sanomattakin selvä. Muiden merk... Niin. Ainakaan muiden kirjaamia. Sanois nyt vielä Sorjone, että mitkä kaksi täältä piti nyt jättää pois. Tää meikän kattelee. Eli se oli justiinsa nämä tapauksien poisto ja jälkiraportin poisto. Joo. Mutta silläpä ei ole mitään merkitystä, koska järjestelmän valvojan oikeudet oikeuttaa niihinkin aivan. Tällä hetkellä, sitten mutta on paha pala, miksi? Nykyään ei oteta pois, eli on sähköinen ajokorttijärjestelmä. Joo. Eli me kirjataan vaan sinne ajokieltoon. Okei, kirjoitatko jos... mistä päin täältä tapaukset ja... Siinä on, siinä... se sieminen. Löytyy sitten sulta siitä niin semmonen kuin punktio 6, eli F6. Sitä kun klikkaat sieltä, niin pääset sitten tekemään. Mutta nää tulee kaikki tossa kenttäkoulutusvaiheessa kyllä. Pitäis tulla sulle käydään läpi, niin... Ei jää sitten mitään. Siellä on kaikki käydään sitten läpi. Eli sen entisestä poiketen MDT-järjestelmän kautta ei saa koteta, mutta... Katsotko yhtään tuota kuvaa, mikä tuli tuohon tablettiin? Tosta epäilystä äsken. Mihin tuli? Mulle tuli ainakin ilmoitus tää R-kioski ja vartija ja poliisi. Tosta R-kioskista. Joo. Joo, se tulee tonne meidän häkejärjestelmään. No, ei nartti vaan, kun se oli ihan mun näköinen henkilö. Joo, se voi vähän välillä sekoilla valtiojärjestelmät. Sekin ja niin. Sut on siis palkattu jo 30. joulukuuta, joten... Olet tuolla... Joo, päästiin aika pitkälle, mutta sitten siinä oli vähän tommoista sähkökatkoksia alkoi tulemaan sitten iltaa kohden. Ja sitten päätettiin tai sovittiin, että palataan asiaa, kun sähkökatkot loppuu. Että niitä tuli niin tiheeseen tahtiin. Ja... Joo. Okei, eli olet Helsingin piirissä HE2. Joo, samalla tuli itse asiassa ilmi, että sairaala ei tällä hetkellä päivitä lääkärin tarkastusportaali, eli tämä Elovaaran kanssa sopii uusi systeemi, mitä me nähdään sähköisesti, ettei tarvitse aina sähköpostia pyytää erikseen. Eli tällä hetkellä ei ole ohjeistus, että kyseinen lääkäri, joka on tarkastanut, lähettää sen sähköpostia haastattelevalle poliisille. Tämä tönkkösysteemi, jos kyseinen lääkäri ei ole vaikka vuorossa. Kun radiaalimenu on nyt saatana F1. No niin, perkele. No niin. Lähti käyntiin. Joo. Pitikin pitää vähän kauemmin nappia vaan pohjassa. Okei, no ota kuppi kahvia, tässä on sun kouluttaja.
tuon sohvaan ja syö kuppia, niin... Juu. Niin, päästä siitä liikkeelle. Hän tietää kyllä, että tulet hänen koulutukseen. Muuta kuin tervetuloa, poliisi. Kiitos. Älä nyt karkaa perkele, kun koulutuksiin pitäis mennä. Joo, se mennä. Mihissä lähti se mäkeellä? Se kai lähti himaan, odotteli sua tuossa tunnin verran. Tunnin aina, tuntia seis. Syön, juon. Ei vittu, mä joudun olemaan aula vastaavana kuule koko tän niin ajan. Mä sain vuorota luvaa olla tällä aula vastaavana. En minä tiedä, mä joku se on kuusi. Joo, mut lähetä myö rottamaan. Se on vähän huono homma se, että meillä on muut järjestelmät vai muussa kunnossa. Voi seurata teitä ihan läpäällä, ei tule ketjulla mitään hommaa, mutta kaikki on saatu. Joo, lähettää ensin vaatteet hakemaan, niin mennään tuonne. Tuolta löytyy meidän pukukopit täältä. Sitten kotelo tai viikotelo ja sitten siinä on se vanha jouka. Kumpi on hienompi? Siinäpä olisi oikeastaan kaikki, mitä nyt tästä tarvittaa. Joo. Sitten voidaan käydä tuottaa sulle varusteet, hasseet, sun muut tämmöset, mitä tarvit. Ja riittää siitä. Nyt käydään vielä toisesta varastosta käsirautoja ja radiotia. Onko sulla muuten radio? Mulla on radio, joo. Joo, no sit sitä ei tarvi, mutta käsirauat otetaan sieltä. Tää on apuvaara täällä. No siellä nyt ei tarvita vieläkään. Täältä löytyy ampumarata ja sitten karhun briefinkihuone. Käydään vähän samalla läpi. Tuolla on sitten labra. Hetkinen, onkohan tää laitteet ihan kunnossa täällä? Joku oli nyysin meidän labralaitte tässä, ei sitä linssiä kata. Aijaa, no se ei sit toimi näköi. Ei niin. Mä muistin äsken, että mä piti eilen yhden kekoon, niin sanon, että ei pitänyt käpäissä ampumassa, kun ei niitä luota ykkönen. Käsiraudat sieltä löytyy ja sitten voi katsotaan sitä piikkimatot tuonne auton talteen kanssa. Tässä muuta siinä on. Ei sitten varmaan muuta tarvitse. Lippaita voi ottaa sitä pari kappaletta. Sitten kaikki varusteet on ja pahoittelut nyt tästä tämän vähän hakemista, kun meillä on nuo uudet järjestelmät ja toinen järjestelmä on sitten kaatunut, niin vähän hankala. Jes, ne merkataan tuonne meidän sähköiseen vuoro. Joo, minäpä kerron. Tuota, kaksatalta oli semmoinen pyyntö, että siirtäkää jo nytten tuonne Movi 1, niin teidät voi sieltä sitä tavoittaa tarvittaessa. Joo, selvä. Tehän niin. Ja tälle uudelle kaverille niin se on ykköskanava. Joo. Ykköskanava, niin siirrytään vaan sinne. Ja viesti välitetty ja ovat siirtyneet sinne QRT-12. Ja. Sitten täällähän on meillä myös omia autoja saa jättää tänne parkkiin ja ne saapi sitten lunastettua tästä pois tuolta parkista. Tänään tänne sitten. Tuosta löytyy kans jonkunlaisia varastoja. Täällä on sitten kuulusteluhuoneet. Löytyy kuulusteltava ja valvontahuone. Joo. Sitten siellä on kansanvarasto, sinne tuodaan omaisuus ja takavarikoidaan ypäriltä jotakin, niin ne voi tuoda niitä tuonne takaisin vai meneekö ne tonne? Ne voi, riippuu tilanteesta, että onko miten käyttäytynyt, jos on joku lyhyesti, tullaan vaan selvittämään tänne, otetaan siinä ne tavarat, sitten voi palauttaa, mutta jos on sitten jotain semmoinen, että joku lievä tapaus, niin sitten ne voi palauttaa, mutta jos joku vakavampi, esimerkiksi joku mikähän se nyt joku ryöstö, niin sitten jätetään ne tuonne, mutta varmemmin palautellaan kyllä. Joo. Jos vaan pikaisesti käy täällä, niin kyllä ne sitten voi palauttaa, mutta muuten ei oikeastaan. Tuossa on kuvaushuone ja siinä sitten voi ottaa epäilystä kuvaan, jos hänellä ei ole henkkareita ja syöttää tuonne tietojärjestelmään tiedot ja katsoa sitten sieltä, että se löytää sieltä kuvan perusteella henkilön tiedot. Joo. Jeps. Sitten tästä päästään havan pihalle, mutta tänne ei pääse mitään muu kuin ensihoito minun mielestä tuosta portista sisälle. Tuosta voihan päästä sitten putkasta pihalle täältä. Tätä
kautta. Ja sittenpä tullaan takaisin tänne, eli sitten on kierros käyty. Taas sitten, mitä sitten tehdä. Ai vittu, nää kädet on kyllä perkele. Varmaan käydä vittu vaatekaupassa, on niin nolon näköistä tää näin. Jes. Otetaan sitten seuraavaksi muutama asia tuota näistä voimankäyttövälineistä ja sitä vittu ladata. Onko se vaan? Jeps, eli varmaan ihan selvä, että tilanteet yritetään selvittää puhumalla ja jos tilanne vaaditaan toimen käyttöön, niin pyritään käyttämään lievintä mahdollista voimakeinoa. Ja yritetään käyttää siinäkin tapauksessa lamauttavaa voimaa, ei tappavaa voimaa. Ja sitten Sitten käytetään sitä voimaa vaan semmoisessa tilanteessa, jossa ihmisen henkeen tai terveyteen kohdistuu välitä uhka mielellään. Jos on pakko käyttää jossain tilanteessa, henkilö pääsee karkuun, niin sitten kyllä käytetään. Ja aina ennen voiman käyttöä käskytetään ja varoitetaan, että poliisi käyttää voimaa, jos ei tottele. Jes, sitten voitaisiin Mitäs noit partioauton tunnukset määräytyy? Siellä on... Ne riippuu siis sun arvosta, mitä sä saat käyttää siellä. Elikkä nuoremmalla, vanhemmalla ja ylikonstaapelilla sit tulee uusia ajoneuvoja. Elikkä... Ootko sä missä yksikössä? Ootko sä... Tuo oli mun mielestä kakkonen ja se oli HE. Joo, eli Helsingin ykkösessä sit sulla on siellä sen nyt nuoremman auto muista, mutta sielläkin jotakin, mitä sulla sieltä avaimia on sinne saatavilla tai sulle merkattu, niin sä saat niitä käyttää sieltä. Eli ei siinä oikeastaan muuta oo, että sit sä käytät niitä sen Helsingin autoja, eli et ota mitään Itä-Uusimaan autoja esimerkiksi. Joo. Tuo radionappi caps lockki pitää vaihtaa kyllä nyt vittu ihan muualla. Eipä kai muuta voi ottaa varmaan tuo auto tuosta alle ja lähteä tekemään noita käytännön hommia tässä. Muutama kappale ja katsotaan niitä sitten.
Joo, tähän niin. Käydään tuosta autossa sulle ja... Joo, se passaa. Otas mä katon nopee ton radion tuo napi vähän paremmin, niin... Joo. Laitan sen vähän fiksummin. Se kaps lukkee. Mutta varmaan täällä sprintissä... Left control A ja... Pikkukille sprint. Tässä ennen ollut semmonen tietty sisältö tässä, mutta nyt on järjestelmä siltä jotakin kaatunut, niin en saa niitä luettua tosta. Vähän hankala. Hankala ulkomuistista muistaa sitä koulutuksen sisältöä tässä. No joo, mä pärjään tuolla kyllä, että se menee tuosta noin. Niin. Joo. Sitten tuosta Helsingin yksiköltä, niin partioidaan tässä Helsingin alueella, mutta saa mennä Vantaallekin, mutta Espoolle, mutta ei ole pakko käydä siellä. Jes, voit sieltä ottaa siitä, ajot jonkun auton avaimet sitten. Jonkun Maija avaimet, että tässä koo. Jeps. 204, käykö se? Joo, se käy hyvin. Mainiota tsemppiä. Thanks. Ai että vanha Maija. Otettais ihan tsekka vielä. Homma selkiytyy. Joo. Mitä vittua? Vittu sä siinä edes? Jaha. Hyvin pojat, että kyllä parkkipaikalta lähtee. Joo. Ja on taas näet. No ei siellä ollut kuin tämmösiä hanskoja, mutta saa jaha. Nyt kelvat. No, kelpaa ne varmaan. Tuota. Voitais mennä tuonne Helsinki-Vantaan lentoasemalle. Siellä on meidän rattu tuota paikka, missä saadaan tehtyä näitä käytännön harjoitteluja. No niin. Jätä vaikka ton... rakennuksen vereen, missä on tuo postalin kyltti. Tässä on meillä tämän kiitotiealueen tämä tässä sivussa tämän aluekäytössä. Katsotaan vaikka autossa pois ja katsotaan vähän tuota tietokonetta tuossa. Ei se toimi. Sä varmaan oot lukenut tuolta ne ohjeistukset, mitä tähän on annettu, miten täällä kirjoitetaan. Oh. Joo. Joo, hyvä. Eikä tosta hallintapaneelista voi etsintä kuulutuksia, jälkiraportteja, ilmoituksia, kettiä. Joo, siinä ei järjestyspuolella laiteta, se on sit KRP-hommia, jossa menee tutkintaan se. Joo, se tapahtuma-aika, niin se on sitten se merkataan, mikä siinä on, ja lisätiedot siihen kerrotaan, että mitä on tapahtunut. DNA-todisteet, tarviiko niitä, ei tarvii varmaan kerätä, paitsi joltain ampumakeikoita tämmöseltä. Tässä tän alueella niin muutamia testikäännöksiä ajoi. Eli on laitu vaikka nuo vilkut päälle ja vielä semmoista hälytysajovauhtia. Millään nyt ajaa sit jotakin henkilöä vaikka takaa. Vittu, tää on etuvetoinen vielä vaikka. Minun neuvon mukaan nämä kaikki käännökset ja jarrutukset.
nelivetonen on etuvetonen, niin on se vähän erilaisempi vehe. Itsellä vaan luo nelivetosia autoja. Joo. Ei vittu, ihan hirveet nähdä niin. Sitten näihin on vielä erilainen erillinen koulutus näihin nopeampiin autoihin ja siviiliautoihin. Niitä saapi sitten käyttää. Esimerkiksi tuo 954 on se. Tarvitaan se koulutus. Joo, nää tää on tää tarvis kyllä koulutuksen. Joku kuukauden ajokurssi. Tää on oikeesti ihan kauhea. En oo kyllä tällä autolla pitkään aikaa ajanut, kun ei. Ootko kokeillut? Oon kokeillut tätä jo, mutta en oo kyllä varmaan puoleen vuoteen tällä ajanut. Ymmärrän. Tässä mä oon kyllä tossa vaan niinku... Lukeeko sulla siis vaan tehtävällä siinä tällä hetkellä? Juu, lukee. Joo. Kokeilis klikata sitten tuolla toisella. Nyt jos on niinku, ootas, tässä on niinku liity tehtävälle, juu. Joo, noin. Siitä voit kokeilla klikata se liity tehtävälle. Juu, ja nää kaikki muut meni sitten. Joo. Just näin. Sitä voi kutsua myös ensihoidon virka-apuosi, jos tarvii. Kyllä, just näin. Mikäs toi satelliittihomma on toi sitten toi kutsu? Se oli siinä niinku käytännössä ensihoidon. Se taitaa olla tuota virkavapaalla olevat kutsuu sitten sille tehtävälle. Siitä. Okei, sit tota noin, niin otas mä katselen sitten, jos mua tosta... Joo, voit poistua sitten tehtävältä. Joo, sulla lukee sitten älytettävissä ja mulla on sitten näin. Joo, siihen pitää kirjoittaa sitten perään toi 204. Tai se, mikä sulla on ikinä allakin se auto. Okei, nyt se päivitetty, just näin. Todi. Tos mä otan vähän jostain, tosta noin kirjaa vähän ylös, niin muistaa sitä. Tässä on poliisi. Tässä on poliisi, laske se puukko. Pidä kädet esille, laske se puukko, tässä on poliisi. Tässä on poliisi, älä tuu lähemmäs tai poliisi käyttää sähköä. Älä tule lähemmäs, laske se puukko, psiu ja sähkö. Joo. Se meni oikein hyvin. Tänne mieluummin alus. Tori. Sattuko? Vähän kolahti kunnossa alla. No niin, mutta nyt sekin opeteltu. Noin. Jossakin tapauksessa senkilöllä ei siis ole mitään. Lähtee vaan karkuun ja on mahdollista saada noin kiinni, niin sitten otetaan tollaistakin. Joo. No. Tuota. Jos ei muuta tuu, tuleeko muuta? Ei tuu kyllä muuta. Jees, no lähdetään sinne ampumaralle sitten ja testataan vähän miten sitä asetta sitten siellä. Joo. Jeps. Ja 204 suorittaa ampumaharjoituksen Arabian radalla. Jep, sitten ihan muutamia laukauksia sillä virka-aseella ja vaikka pari etälamautin harjoitukset kanssa.
Ei tämä kummallisempaa. No, ei se ihan helppoa ampua. Joo, ei se. Se vaatii treenasta. Ja 204 ampuma harjoitus päättyy. Joo, voidaan siirtyä sinne ihan normin radikon puolelle, niin eikä se 7-kanavan. Joo. Ja 204 siirtyy tuossa oppimisvaiheessa. Kaupalta lähtee musta limusiini pois. Rekaksi liikennepysäys. Mä tässä alussa ottaa sillä tavalla myös, että hoidat tuota radiota silleen joo muutaman kerran, että näkyy sit sitäkin, mitä sä sen osaat. Mä nyt lähtee. 19 senttien litrani, ei paha. 201 tiedottaa kiinteistön sisällä, ei ketään. Ei oo paha kyllä. Sinä enää vartioita autoja, niin katsotaan sitten, että täytyy. X04 pyörähtää katsomassa tuon Securitas mainoskuvaukset. Vähän erikoista. Eikö keskellä yötä vielä? Niin, on tuo vähän erikoista, että pistetään poliisille viesti, että jos tulee ryöstöhälytys, niin ei kannata reagoida. Mitä ihmettä se kurita tekee härkioskilla mainoskuvauksissa? No tosi asiakkaita silloin ei oo, niin se on hyvä yöaikaa pitää kiinni. Korvea 2 korolla. Silleen miettii niin. Joo, voit sanella vaikka. Elikkä 040 85 99 358. Joo, on se rikku. Kylmä yrittää, on se. On se kuritaksi. Joo, on kyllä. On se kuritaksi esimies siellä kyseessä. Käydään ottamassa siltä. Ihan, koska miksei. Muuten katoin, jos tossa pystyis kattoo sillä rekkarilla. Sieltähän tulikin joku ilmoitus kyllä. Onhan se kuritakse auto. Onhan siellä joo. On siellä kyllä joku Helsingin sanoa, kun hän kuvas mainoskuvaksi. Joo. No, kyllä vähän erikoista kyllä. No käydäänkö tossa tankilla vaikka? Onko se taas loppu? No, semmonen niinku vartti menny. Joo. Mikä vaan pitää toi kunnolla pentsä. Morjesta. Terve. Joo. Tosiaan ei oo mitään hätää, voi päättää. Saatte kyllä sitä viestiä, mutta... Joo, saatiin ja katsottiinkin, että mitä sillä tapahtui, mutta... Joo. Ja 204 tiedottaa, täällä on tosiaan jotkut mainoskuvaukset päällä. Täällä on 3 Securitaksen autoja ja työntekijöitä, vaikka kuinka paljon ei mitään hätää tuohon uusimmalla. Se vielä 60 pinnaa. Joo. Ansaat. Tanks. Omistuksessa. Aa, okei, massi päällikkö. Täällä on se... Kuinka paljon täällä nyt on näitä ympäri kaupunki? Aha, siellä on joku henkilö. Aas. Käypä kattomassa. Nämä molemmat. Terve. Mitäs täällä on käyn? Ai mitä? 7-7. On kaikkia kunnossa, kun makaa tätä lumihangessa.
No, no, eikä sandaalit jalassa. No, vähän on kyllä kylmä, mutta muuten auskutsi. Kaikki on hyvin. Jees, jees. On, on. Joo, ei, katteltiin vaan, kun pojat makaa lusikassa lumihangessa, että... No, siis. Olisi siis naisen kanssa ollut, mutta toisen miehen, niin oli vähän oudon näköistä. Terve. No. Mitäs poliisien päivää? Eipä kai tässä ihmeempiä. Mitä vinkkejä, kun mä haluaisin tota joku auto vuokrata, niin mitä mä semmosen voisin vuokrata? Jaa, no laitaisikohan se vaikka autovuokraamosta sitten. Autovuokraamosta? En kyllä tiedä, onko teillä Helsingissä semmoista olemassa. Autokauppa löytyy. Ainakin. Ai, mitä se vuokraus maksaa? Se on hyvä kysymys, kun minä en tiedä. Mä kelan ruokataukoja. Nonni, no eipä mulla sitten. Heti kun silmä välttää, niin pahuuksia tekemään. No, lähetäs tuon. Joo. No. Onks meillä vapaa tai yksi toita kerkeä suusetta kolmasta? 954 uusi. 204 liittyy. Kato nyt tää yksi. Ei ollut täältä mopo vaan kaatumassa.